Koronapandemia on aiheuttanut Suomeen tänä keväänä yllättävän ja laajan kriisin. Kriisin keskellä on tullut mitatuksi, miten yhteiskuntamme toimii poikkeuksellisissa oloissa. Yksi tärkeä osa toimivaa yhteiskuntaa on häiriöttä toimiva finanssijärjestelmä. Tänä keväänä myös meillä OP:ssa toimintamme kriisivarmuus on joutunut testiin. Ja olemme selvinneet testistä hyvin. Haluankin kiittää lämpimästi kaikkia OP:n 12 000 työntekijää, jotka ovat poikkeuksellisissa oloissa pystyneet pitämään yllä yhteiskunnalle elintärkeitä palveluita. Teidän kaikkien työpanoksellanne on ollut suuri merkitys. Olette työllänne mahdollistaneet paljon. Esimerkiksi sen, että kuluttajien ja yritysten rahaliikenne on toiminut häiriöttä, kotitaloudet ja yritykset ovat saaneet lainaa ja tarvitsemaansa lyhennysvapaata. Arvopapereita on välitetty, vakuutuskorvauksia maksettu, asuntoja myyty ja ostettu. Asiakkaita on neuvottu siitä, miten he parhaiten selviytyvät tästä erityisestä tilanteesta. Ja paljon muuta. Kiitos teille kaikille. Te olette työllänne osoittaneet, että Suomi toimii.